진짜 일하시다. Morjes! Viime kerralla kun mä tein tällaisen Viikko Joonan kanssa videon, niin te tykkäsitte sitä sika paljon. Se sai jotenkin erityisen hyvän vastaanoton ja se oli mieltä lämmittävää nähdä, että tollanen todella erilainen sisältö, mitä mä yleensä teen, niin sai noinkin hyvän vastaanoton. Niin nyt tänään mä aloitan sitten uuden tällaisen Viikko Joonan kanssa videon. Moro! Moro! Meillä on samanlainen paino. Mä en ainakaan halua. Onko? En mä tiedäkään, että sä oot noin iso fani, että sun pitäis olla samanlainen paino. Joo, kyllä. Nyt jää. Jää lähtee. Jää pysy. Peppu alas. Vittu! Tee se alas. Kiesä. Aah! Pysäytä se liikin. Mut mun takaa ne nyt kahtee. Joo. Aah! Ja sit pumppaillaan työpä ylös alas, ylös alas. Oh! Jäipäs hyvä fiilis taas. Me ollaan nyt treenattu Essin kanssa ja jäi kyllä erityisen hyvä fiilis. Ja jos teitä muuten jotain kiinnostaa, että kuka tää mun PT on, niin mä heitän tähän näytölle nytten hänen tietoja. Siinä on hänen Instagrami, niin voitte käydä katsomassa hänen toimintaa. Munkin treenit saattaa joskus näkyä siellä. Ja sillä on muutenkin kaikki tommosia hyviä haasteita joka kuukaus. Mistä tehdään jotain niinku liikkuvuutta tai keskivartaloa tai jotain venyvyyttä yms. Niin jos sua kiinnostaa hyvät kotitreenit, niin seuraa ihmeessä. Mut nyt kauppaan ostamaan kalaa, koska muistakaa ihmiset, viikossa pitää syödä kalaa. Mun mielestä aika jessinäköinen annos. Siellä on vähän salaattia ja paprikaa, kalaa ja muussia. Mä nyt pohjustan teille yhtä asiaa. Mulla on siis yritys, jonka kautta kaikki mun töiden niinku rahaliikenne liikkuu. Ja mä en ihan hirveesti tiedä näistä kaikista niin kuin maksuista ja tällaisista. Tai no mä tiedän sen verran, että mitä mun pitää maksaa ja milloin mun pitää maksaa. Mut mulla on siis kirjanpitäjä, joka hoitaa mulle kaikki näitä asioita. Ja kohta pitäisi tehdä niin kuin kai tämän vuoden veroilmoitus. Nää on vähän hankalia asioita, enkä jaksa puhua näistä mitään 15 minuuttia, koska mä tiedän, että moni ei kiinnosta. Mut nyt mun pitää soittaa mun kirjanpitäjälle, koska mulla on hätä. Tai jos mä oon niin maksanut liian vähän veroa niin viime vuonna, niin tuli vaan se nyt tässä niin kuin mieleen. Kaikki on ok. Siis ne on aina semmosia hetkiä, kun oikeesti pelottaa, että joo, kaikki on ihan niinku pielessä. Mä olen maksanut liian vähän veroja, mut viedään vankilaan, mun perhe pöllitään, mun sukset pistetään kasaan ja ne vaan poltetaan roviolla ja mun YouTube-kanava poistetaan. Se on isoin pelko aina. Joka päivä mä aloitan mun aamun silleen, että mä juon 0,5 litraa vettä, johon mä olen laittanut yhden ruokalusikallisen MSM-jauhetta. Ja se auttaa hyvin huoltamaan kroppaa ja ihoa. Jotenkin en ole yhtään tänään kerennyt kuvaa mitään ihmeellistä materiaalia tähän päivään, koska olen kuvannut videota, mikä itse asiassa on jo nyt ulkona. Se on Storytime ja se nyt mene katsomaan, niin saat selville. Katso tämän videon jälkeen, älä vielä mene katsomaan. Katso tämän video, sitten mene katsomaan se video. Mut se on Storytime, missä mä paskoin 3 autoa viikossa. Mut joo, siis mun parrasta piti tulla sanomaan teille, mulla on nyt uusi taktiikka. Koska vähän aikaa sitten mä ajoin mun parran ja mä oksensin, koska se ei ollut yhtään semmoinen, mitä mä halusin sen olevan. Mut siis joo, eli mulla on nyt uusi partataktiikka. Elikkä tähän mä jätän partaa, tästä mä seivaan sen, viikset katkee tosta. Ja täältä mä vaan sitten niin kuin siis trimmailen. Eli mä en aja kokonaan pois, vaan mä trimmaan. Ja edelleen tämä kohta. Siihen ei ole kasvanut vieläkään partaa. Mä täytän 24 kesällä. En tiedä mitä tapahtuu. Jos teillä on vinkkejä, miten mä saan tähän näin parran, niin otan ne vastaan. Hei! Mukavaa keskiviikkoa. Mä olen just nytten Helsingissä. Mä olen yhdessä tällaisessa ihonhoitotapahtumassa. Tää on klinikoin tapahtuma ja mä olen täällä Janne ja Valtterin kanssa. Mä olen nytten vessassa, koska mulla oli kauhean vessahätä, kun mä ajoin tänne näin. Ja mä join siinä samalla ehkä 3 litraa vettä, niin kusihätä oli todellinen. Mut tässä on mun päivä luukki. En vitti sen enempää kuvata, koska musta tuntuu, että joku on tuossa vessan takana ja se haluu päästä tänne vessaan. Niin ehkä mä lähden nyt tuonne tapahtumaan.
Siis, mä olisin itse alkanut selittää, että mitä tässä tapahtumassa tehdään, mut mun oli pakko kysyä Jannelta, koska mä en oikeesti tyyli edes tiedä, niin Janne voi kertoa. Mä olen varma, että täällä tehdään niinku vissiin ihanaa. Joo. Ah, nyt täällä tulee host. Siis oltiin äsken tuossa klinikin tapahtumassa ja tässä on... Siis mua niinku ärsyttää tässä ehkä eniten se, että kun mä lähdin Salosta, mulla on niinku ihan todella vähän vaatteita. Ja siellä paistui tyyli aurinko ja nyt kun tulee tänne, niin täällä on niinku aina tällainen paskamyrsky. Mulla on ruissia sun päällä. Niin on! Siis kirjaimellisesti ruissia sun. Joo, älä. Mitäs teille kuuluu? Siis me ollaan katsottu nyt niin paljon Beverly Hillsin täydellisiä naisia, että mä oon järkyttynyt, että mä oon täällä enkä Kaliforniassa. Joo, no vitun stressed out. No videoissa on 100 tunnissa. Oikeesti on totta. No aloittaa Jannen illen. Mikä se oli? Joku video. Do I look like I give a fuck because I don't? Me tultiin nytten syömään Factoryn salaattia. Ja mä en ihan hirveen montaa salattimestaa tiedä Helsingistä, mutta on yksi parhaimpia. Eikö sä joskus tuonut tänne eka kerran, mut joo. Miks sä parsikaalii? Joo. Miks mä en nähnyt? Janne mukaan. Sä maistat sitä ennen kuin mä en piti... This is what betrayal feels like. Mä oon vitun Kylie ja sä oot Jordan. Siis miksi tää näyttö on aina ihan punainen? Mä en ymmärrä. Hyvää torstaita. Kello on nytten 10:15 ja mä olen menossa tekemään treenin tohon salille. Mun piti mennä treenaamaan 8:15 mun PT:n kanssa, mutta hänen lapsi sairastui, niin hän jäi sitten kotiin, niin mä tulin yksin tekemään. Menen tekemään yksin tämän treenin. Tulin eilen himaan stadista joskus 9:00 jälkeen ja oli mukava päivä. Ei tehty oikeesti mitään muuta sen tapahtuman jälkeen, kun mentiin syömään Janne ja Valtterin kanssa ja sit käytiin heillä. Ja siinä se elämä sitten olikin. Elämä. Siis reissu. Siis okei, ei voi olla totta. Siis mä ihmettelin, että niinku... Mä katsoin niinku laukkua ja mä olisin, että missä on mun treenivihko. Niin! Se oli täällä auki. Mä olin jättänyt sen tänne sit niinku tiistaina. Nyt on torstai. Mä jätin tiistaina, se on vaan tässä ollut. Kaikki on varmaan lukenut mun kaikki niinku likaiset salaisuudet. Okei, onneksi tää vihos ei ole mitään muut kuin treenejä, mitä Essi on laittanut ylös. Mut siis nyt kun mä olen yksin täällä ilman Essiä, niin mä oon vähän silleen, että mitä mä nyt teen. Essi on siis mun PT, jos joku nyt ei ole ymmärtänyt. Niin tää on aina vähän silleen, että... Siis kyllä mä nyt tiedän, mitä pitää tehdä, mut jotenkin Essi saa aina puristettu musta viimeiset mehut ulos. Ja mä oon tosi kiitollinen kaikista avusta, mitä se yleensä niinku tekee mulle. Nyt mä oon vähän silleen, että olispa Essi täällä. Olin just hieronnassa ja siis se on niin hyvää. Siis mä en oikeesti, mä en tiedä parempaa asiaa kuin hieronta. Hieronta on oikeesti aika kallista, mut mua ei niinku haittaa maksaa se hieronta, koska kun mä en just käy juhlimassa, mulla ei mene niinku rahaa alkoholiin, mulla ei mene rahaa tupakkatuotteisiin, niin mulla menee rahaa silleen itseni hoitamiseen. Mun mielestä se on ihan hyvä sijoitus. Kattokaa taas, kattokaa tätä väriä. Mä oikeesti vittu oksennan. Mä voisin nyt jäädä tähän nukkumaan joksikin 4 tunniksi, mut mä menen nytten kotiin, koska mulle tulee pari hyvää puhelua, joissa pitää olla valppana, niin ei ole aikaa nukkua. Mulla tuolla taustalla pyörii tempparit, ootteko te muuten kattonut tänä kautena temppareita? Mun mielestä kausi on ollut ihan ok, no mut anyways, mä menen huomenna esiintymään aamulla 6:00 koululle, se on siis koulu täällä Salossa. Ja täällä mä just vähän nytten kattelen tätä mun koulukiertoesitystä. Mulla on yleensä tollasissa esityksissä semmonen PowerPoint-juttu. Siis PowerPoint-esitys, mikä pyörii siellä taustalla.
Ja tää on tehty 2 vuotta sitten, ei 2 vuotta sitten, ehkä yli vuosi sitten. No en oo ihan varma, mutta täällä mä nyt aina vähän korjailen näitä asioita, mitkä asiat on tiiäks muuttunut, kun elämä vähän niinku muuttuu. Wow. Tässä on muutama slaidi tästä mun esityksestä, ja tää on siis ihan tiiäks tällainen... tää on ihan tällainen käytännössä alkeellinen infopaketti, koska en mä niinku halua, että noi koulukiertuekeikat, että ne olisi jotenkin liian semmosia, että niistä ei saa kiinni, että tulisi liian semmoista niinku informatiivista sisältöä, koska kumminkin tääkin on esimerkiksi ala-aste, niin aina pitää suhteuttaa yleisön mukaan se, että millainen se esitys on. Että jos niinku, wow. Mutta jos esimerkiksi mä menisin esiintymään lukiolle, niin mun esitys olisi vähän erilainen. Mutta tää esitys on semmonen, mitä mä esimerkiksi ala-asteelle näytän, koska se on silleen heille paljon helposti lähestyttävämpi. Mut joo. Mä pistän nyt tän esityksen kuntoon ja huomenna te pääsette sitten näkemään, että millainen se mun keikka on. No niin, mä olen nyt täällä Kuusjoen koululla. Täällä on meitsin bäkkäri. Hei, mun pitää näyttää tämä äkkiä. Täällä on varmaan kaikki oppilaat jo. Tällainen oli tässä näin. Hienosti tehty. Jotenkin arvostaa aina ihan sikapaljon sitä, kun nuoret ihmiset tekee jotain. Mutta äsken taisi soida kello, eli välitunti on ohi. Ja kohta he tulevat tänne ja sitten on aika esiintyä. Yksi juttu pitää vielä näyttää. Mä en kestä. Ne on niin pieniä. Ne on siis niinku jotenkin... Musta tuntuu, että mä oon jättiläinen. Tää on niin hauskaa. Sä oon olla nyt tubettaja Joona Heinomaan. Hei, huomenta Lumin puolesta. Huomenta. Mitäs meihin kaikilla on? Voittaa peusylösos, hyvä piiri. Ahtavaa aika. Meihin kaikille hyvä piiri. Mikä on meemi? Minä olen meemi. Yes, kiitos. Hei, mikäs sun nimi on? Janetelle. No niin, Kuusjoen koululla käyty vetämässä koulukiertokeikka. Oli tosi hauskaa. Jotenkin nämä koulukiertokeikat on aina ihan parhaita, koska oppilaat on niin innoissaan ja sit se on jotenkin hassua. Aurinko. Okei. Niin se on aina silleen hassu, että jotenkin en osaa yhtään kuvata, mutta se on hassua, että mun pieni panos on heille niin iso merkitys. Niin se lämmittää mieltä. Mut nyt mä lähden kotiin suuntaamaan, meen varmaan salille. Ja tänään olisi tarkoitus katsoa hiihtoja ja jotain tällaista. Hyvää lauantaita. Mä olen just menossa asuntonäyttöön Iidan kanssa. Ja tää on siis... No mä kerron teille, meillä on nyt vähän kiire, niin mä menen tonne asuntonäyttöön ja sit mä kerron teille asiaa, koska mulla on tärkeitä asiaa teille. Joten kuunnelkaa. Oliks tää D? Tää on D. No mennään autoon sisälle ja sit kuunnelkaa, koska... No niin, mä olin äsken siis asuntonäytössä ja jotkut teistä varmaan muistaa, että joku noin 5 kuukautta sitten. Mä kerroin, että mä olin nyt etsinyt asuntoa jo 2 kuukautta. Ja nyt oikeesti, siis kuinka monta kuukautta mä oon nyt etsinyt jo kämppää? Varmaan oikeesti joku 8 kuukautta yliin. Mä oon käynyt ehkä 12 asuntonäytössä. Sä oot tullut munkaan ehkä jossain jo 5 tai 6 asuntonäytössä. Joku on liian pieni. Niin, ja tääkin äsken, tää oli 44, se oli liian pieni. Ja siis on ollut yksi kämppä. Yksi kämppä täällä Salossa, mihin mä olisin suostunut. Ja se oli silleen niin kuin hyvännäköinen, moderni, iso, hyvällä paikalla. Ja se sit meni jollekin sen niin kuin vuokranantajan perhetutulle tai jotain vastaavaa. Mut jotkut on ollut silleen tiiäks tarpeeksi isoja, niin ne on puuhuusseja. Ne näyttää niin järkyttävältä, että sinne ei edes muuttaisi niin kuin kuuro mykkäsokea. Mut mitä mieltä sä oot näistä mun asuntojutuista? No aika huono menestys kyllä on ollut. Vittumaan rumaa! Mut siis mun kaverit myös aina sanoi sitä, että Joona, laske sun kriteereitä, että ne niinku oksentaa sitä, kun mulla on niin tarkat kriteerit. Mutta mä uskon siihen, että jos mä nyt menisin semmoiseen, mikä ei oo mun mielestä semmonen kiva, niin mä tiedän, että mä oon tehnyt soppari, mikä on vuoden mittainen, ja sit päivän päästä tulee täydellinen kämppä, mikä on oikeesti niinku mä synnyttäisin siellä uuden Jeesuslapsen. Ja paprikamajoneesi. Siis mä äsken kävin Arnoldsissa hakemassa jotain ihanaa donitsia, kattokaa tätä. Tässä on kinuski. Kumpaa sä kuvaat? Mua vai tätä donitsia?
Mut sä näytät kaljulta. Tässä on kinuski suklaa päällinen ja kaikkee. Siis kaikkee. Siis tää on mä. Toi näyttää Joona Helmanilta. Mä haluan nyt jakaa teille jotain tällaista infoa, jota te sota varmasti tarvitsette. Mutta siis, nämä Kinderhipot. Mä en oo oikeesti pitkään aikaan maistunut mitään näin saakelin hyvää. Siis nää maksaa joku 55 senttiä ja nää on niinku pala taivasta. Ja mä haluan, että jokainen teistä menee maistaa näitä. Ja kertokaa mulle sitten, että mitä te tykkäätte niistä. Mut asiasta toiseen, onks joku muukin sellainen, kuka aina kun tulee jostain kaupungilta, niin sit kun tulee kotiin, niin vaihtaa kotivaatteet päälle. Vau, mulla on haareen välissä hippoja. Ja siis ihan parasta on myös se, että kello on kohta 6:30 ja tuolla on valosaa. Kuka samaistuu? Siis aurinkoista sunnuntaita voisin sanoa. Siis mulla oli sellainen fiilis, että niinku, okei, tänään on kaunis päivä, mä haluun tehdä jotain. Ja sit mulla iski pieni paniikki, kun mä olin vaan, että kaikki mun kaverit, niin tyyliin kaikki mun kaverit on eilen ollut ryyppäämässä. Ja mä olin silleen, että no kukaan ei varmaan jaksa tullakaan tulla minkään ulos nauttimaan auringosta, koska kaikilla on darra. Mutta jotkut mun ystävät haluavat tänään tehdä jotain, niin mä olen todella tyytyväinen siihen niin. Joten tämä sunnuntai vietetään auringon alla. Kevät tulee kovempaa kuin koskaan. Mut eli sun on tommos vaatte. Siis ei, mullakin on tällaiset kollareusta vaan. Mä laitan nyt tällaisen kaulahuivin, onks paha? On. On paha. Me oltiin Iidan kanssa tuolla ulkoa kävelemässä, sit me oltiin silleen, no mitä me nyt tehdään? Kun siis toi kaupunki oli yksi haamukaupunki, kun ei missään ollut ketään. Me oltiin silleen, että no hei, ihana mennä johonkin niinku terassille istumaan, kaikki oli vaan kiinni ja tyyliin ravut vaan käveli tuolla kaupungilla. Sit me mentiin jonnekin hienosta ravintolaa vaan sinne istumaan ja tilattiin Bollinger champagnepulloja ja vedettiin viinaa päätäyteen. Eli toisin sanottuna syötiin jotain kanaa ja juotiin kokista. Mut sit me katsotaan täällä hiihtoja. Nää on kauden viimeisiä maailmankappeja. Mä voisin alkaa itkeä ja Iida oli vaan, että mitä mielenkiintoista tästä, että miksi sä vaan katsot tuloksia, että kuka voitti ja kuka hävisi. Hiihdon maailmankappakausi loppuisi tänään ja me nytten meidän iskän kanssa sovittiin, että pistetään munkin sukset pois ja tää on mulle tällainen emotionaalinen hetki. Mutta mun on pakko kertoa teille tällainen juttu. Siis ehkä tos noin joku kuukausi sitten, niin me käytiin hankkimassa mulle siis uudet sukset. Te varmaan muistatte, että mä siinä viime viikko Joonan kanssa videolla kerroin, kun mä vuokrisin sieltä Leviltä uudet kamat, niin mä sanoin, että mun pitää ostaa uudet kamat ja mä haluan sitten niin kun ostaa niin kun täältä niin kun kotisuunnasta uudet kamat. Ja me käytiin sitten ostamassa mulle uudet kamat. Ja me käytiin Perniöstä XC Sporttipalvelu Oystä ostamassa mulle uudet sukset, uudet monot ja uudet sauvat. Me ostettiin siis mulle Fisherin sukset, Fisherin monot. Mulla oli ollut ennenkin aina Fisherin kamat, niin mä oon jotenkin tottunut niihin ja silleen tykkään niistä. Ja sitten me ostettiin mulle tällaiset Lekin sauvat. Nää on pinkit ja mun mielestä on kiva väri. Ja siis pakko kertoa teille nytten se, että kun me käytiin ostamassa nämä uudet kamat tuolta XC Sporttipalvelu Oystä, se on siis tuolla Perniössä, ja siellä on siis taitava herra nimeltä Vesa Oksanen, ja hän kertoi mulle kaikki semmosia asioita, mistä mä en niinku edes tyylin tiennyt niinku liittyen näihin hiihtokamoihin, ja mä koin semmosen tiiäks valaistumisen, että hei, et niinku, nyt mä niinku ymmärrän jotain juttui, ja sit kun joku tiiäks harrastus on silleen sulle todella lähellä sydäntä, ja sit kun sä opit siitä uusi juttui, niin se on tosi motivoivaa ja inspiroivaa, niin, ja nää siis kamat. Siis mä en oikeesti tiennyt, että jotkut sukset voi luistaa näin hyvin, koska mun sukset ei todellakaan luistunut näin hyvin silloin niin kuin viime kerralla. Niin mä sain tosi silleen ammatti niin kuin taitoista palvelua, mitä mä arvostan paljon. Ja tälleen kun itse on täältä Salosta päin, niin haluu joko tukea salolaista tai sitten jotain niin kuin lähikunnan palvelua. Ja Perniö ja Salo, nehän on siis tosi lähellä, mut tämä siis sijaitsee Perniössä ja tämä on perniöläinen kauppa. Tää asia ei ehkä nyt oo kovin ajankohtainen, koska lumet nyt täällä sulaa, mut halusin silti kertoa tän teille, koska hiihto nyt on mulle todella tärkeä asia ja rakastan sitä lajia. Mut me ollaan nyt iskankaan huolettu nämä sukset ja me pistetään ne tonne varastoon. Ja seuraavaksi mun pitääkin ostaa keväälle uudet rullasukset. Moi! Mut nyt hiihtohelman lopettaa nämä höpin, että pistää tämän viikon kasaan, koska nyt on jo sunnuntai-ilta. Täällä on vielä valoisaa, mut mä en aio enää mitään muuta tehdä kuin katsoa selviytyä ja valmistautua ensi viikkoon. Joten toivottavasti taas tykkäsitte tästä mun viikko Joonan kanssa videosta ja näitä tulee varmasti jatkossa lisää. Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään sitten uusien videoiden parissa. Morjes! Lähetäs kaverit! Thank you.
Pee se alas.